Ida. Se on 11-vuotias. Suomessa syntynyt, 169 senttiä korkea. 2 milliä yläpurenta. Hyvä tammaleima, se on hyvä ratsahevostyyppi ja se on ryhdikäs. On ilmeikäs pää, hyvä pään ja kaulan liittymä, hyvämuotoinen, hieman lyhyt kaula, korkea pitkä säkä, lihaksikas runko, pitkä lanne. Jaloissa on riittävä luusto, mutta pienet nivelet. Suora liikkeessä jäykkä kiinner. Käynnissä se on ahdas ympäriinsä. Ja takajalat on ravissa lievästi piihkiset. Lisäksi sillä on pienet kaviot, mutta se varmaan on hiljattain kengitetty. Se on käynnissä vaikeuksia säilyttää tahti ja se on jäykkä takaa. Ravi sen sijaan on tahdikasta ja melko kevyttäkin. Pisteet 8, 7, 7, 6, 7, yhteensä 35. Hyväksytty ratsastuspohja merkitään kantakirjaan toiseen palkintoluokkaan. Ja laukasta todetaan, että se on tahdikasta, mutta jäykkää.